tämä on tornikellopeli, eli carillon. Eli se on monesta pronssisesta kellosta koostuva iso kromaattinen soitin. Tässä kellopelissä on yhteensä 31 pronssista kirkonkelloa, 30 uutta ja yksi vanha Tikkurilan kirkonkello. Tämän kellopelin rakentaminen on ollut valtavan suuri urakka ja siihen on kulunut monia tuhansia työtunteja. Kellopelin rakentaminen alkoi noin 2,5 vuotta sitten, mutta nyt sanotaan, että lähentelemme maaliviivaa, niin noin reilu kuukausi, niin se voisi olla valmis.